Ihan käsittämätöntä, miten nopeasti Nella on toipunut. Mut sillä on varmaan vaan kiire faijansa kanssa retkelle. Vai mitä luulet? Hei, et nyt mieti niitä Lassen puheita. Se vaan purkaa suruaan suhun. Mä en saa Paulaa ikinä mielestäni. Muista nyt, et sä et kutsunut sitä rönkköä sinne ammuskelemaan. Mutta mä ammuin. Se oli itsepuolustusta. Mun pakko mennä. Jutellaan myöhemmin. Jos mä voisin, niin mä peruisin kaiken. Mä tekisin ihan mitä vaan. Mä oon niin pahoillani. Sä pilasit Jeesustelullas Paula hautaista. Mitä sä vielä haluat? Voitaisko me yrittää selvittää tämä? Selvittää? Sä et varmaan osaa herättää Paulaa henkiä. No mä herättäisin, jos mä voisin, niin kuin varmasti kaikki meistä. Mitä tää muka sua liikuttaa? No mä en tullut tänne itseni, vaan Jirin ja Severin takia. Niillä on ihan tarpeeksi rankkaa ilman tätä meidän riitelyä. Joten ehkä me voitaisiin yrittää tulla toimeen. Ei. Lasse, pitäisikö me nyt vähän rauhoittua tässä? Severi kiimettelee, että miten muka Paulan kuolema on Katarina syytä. Mutta sehän on. Se on hienoa, että se on Severillekin selvä. Tää vihanpito on nyt ihan turhaa. Ja sinä puutut tähän asiaan. Ja sinä. Mene muualle inisemään. Mä en tee sua anteeksi pyynnölle yhtään mitään.